Tervetuloa tähän koko perheen konserttiin. Sen tarjoaa meille Savon sotilassoittokunta. Soittokuntaa johtaa musiikkikapteeni Pasi-Heikki Mikkola. Ja konsertti on niin rakennettu, että sen soitannon välissä Savon prikaatin komentaja Markku Riittinen istuu täällä eturivissä, käyttää puheenvuoron. Tänään tehdään myöskin ehkä sikäli historiaa, että on ensimmäinen kerta, kun täysimittainen soittokunta esiintyy, sotilassoittokunta esiintyy täällä Pertunmaalla. Kiitokset etukäteen Savon sotilassoittokunnalle ja Savon prikaatille siitä, että olette tänne meille tämän illan tulleet tarjoamaan. Olette kaikki lämpimästi tervetulleita. Kiitoksia ja tervetuloa Savon sotilassoittokunnan puolesta, ja pitää myös muistaa se, että Savon prikaatihan on järjestänyt tämän, koska Savon sotilassoittokunta kuuluu osana Savon prikaatia. Tämä ensimmäinen marssi oli meidän oikeastaan tämmöinen tunnusmarssi, päämaja, kaupungin kaikuja, eli tuolta Mikkelistä kun olemme tulossa, niin tätä kappaletta soittelemme. Niin kuin on ohjelmaa rakennettu tässä myös koko perheen tapahtumaksi, niin mennään seuraavaksi tuonne lastenmusiikin pariin. Tämä on kyllä niin vanha kappale, että varmaan täällä suurin osa yleisöstä on lapsena tätä kuunnellut. Molly Jori, eli jo Malmsteen on tämän aikoinaan säveltänyt, ja kappale on Mikki Iiri merihädässä. Thank you.
Kiitoksia. No, hyvinhän sillä mikkihiirellä kävi siellä reissullansa, vaikka se merihirviö sinne tulikin, mutta kyllähän se pelastettiin. Mennään vähän uudempaan lasten musiikkiin. Tätä välttämättä kaikki muistakaan, kun radiosta tämä kappale aika usein tulee. Tämä on Elton Johnin Can You Feel the Love? Mutta sehän on tehty kuitenkin tunnusmusiikiksi Walt Disneyn tekemään piirrettyyn Leijona kuningas. Ja tämän soolo kappaleen esittää flyygelitorvella Daniel Stenvall. Tämä melodia varmasti on kaikille hyvin tuttu, eli se on Piiri pieni pyörii, ja sen jälkeen pyydämmekin komentajamme puhumaan tänne eteen.
Kauniina kesäiltana on mukava tulla tänne Pertunmaalle. Itsestä tuntuu, että olisi melkein kotikentällä. Olenhan tuosta naapurista Hirvensalmelta kotoisin. Me Savon prikaatilaiset olemme iloisia siitä, että olette halunneet meidät juhlistamaan teidän kesäiltaanne. Jo talvella hyvissä ajoin Teuvo Mäkinen oli prikaatin yhteydessä Mansikkamäen Nipulin kyläyhdistyksestä. Ja esitti, että tällainen konsertti voitaisiin järjestää. Tämä sopii tietysti prikaatille hyvin, koska maanpuolustustahdon ylläpitäminen ja edistäminen järjestämällä soittotoimintaa on keskeinen osa Savon sotilassoittokunnan tehtäväkenttää. Vaikka ei uskoisi, niin soittokunnat on merkittävä osa puolustusvoimien iskukykyä. Nimittäin silloin, kun puhutaan maanpuolustustahdon kehittämisestä. Mutta ennen kuin päästän taas soittokunnan töihin, niin muutaman sanan joudutte kuuntelemaan. Maanpuolustus on tietysti paljon muutakin kuin soittamista, ja se ei ole yksin puolustusvoimien vastuulla. Maanpuolustus on koko kansan asia meillä, ja maanpuolustusta on Suomessa kehitetty tosiaan kansallisista lähtökohdista ottaen huomioon pienen valtion resurssit, olosuhteet, jotka meillä on ympärillämme. Niin puolustusratkaisumme kuin taktiikkammekin perustuvat oman alueen tuntemiseen, maasto, sää ja vuodenaikaolosuhteiden hyväksikäyttöön. Tuossa epäilin äsken, että kapellimestari soitti ensimmäisenä sadetanssin, mutta se ei kuulu kuitenkaan meidän vuodenaikaolosuhteiden hyväksikäyttötaktiikkaan. Viime vuosisadalla käydyssä sodissa veteraanit osoittivat, että suomalaiset puolustusratkaisut kestävät kyllä kansainvälisetkin koitokset. Ja jatkossakin meillä on ratkaisuksi valittu yleinen asevelvollisuus. Vaikka muualla Euroopassa siirrytään asevelvollisarmeijoista ammattilaisten suuntaan. Yleinen asevelvollisuus takaa meille, että sodanajan joukoissa on paikallistuntemusta joka pitäjästä. Maanantaina Savon prikaatin astui palvelukseen runsas 620 alokasta, joista kolme täältä Pertunmaalta. Niinpä tänäänkin meillä on prikaatissa käytössä tämän alueen asiantuntijoita. Pinta-alaltaan suuren, mutta väestöltään pienen Suomen on mahdotonta luoda uskottavaa armeijaa ilman yleistä asevelvollisuutta. Vaikka sodanajan joukkomme vähennetäänkin 350 000 sotilaaseen, se on silti miesvahvuudeltaan yksi suurimmista Euroopassa. Erityisen tärkeää yleisessä asevelvollisuudessa on sotilaiden laatu. Kun ammattiarmeijat tuskailevat heikkolaatuisen sotilasaineksen kanssa, Suomen puolustusvoimilla on käytössään kansakunnan koko miespuolisen väestön ja myös vapaaehtoisten naisten voimavarat.
varusmiespalveluksessa, vaikka se on lyhyt, pystymme kouluttamaan erinomaisen siviilikoulutusjärjestelmän kasvattamille asevelvollisille ongelmitta monimutkaistenkin ase- ja johtamisjärjestelmien käytön. Kun vain valitsemme oikeat miehet ja naiset oikeisiin tehtäviin. Reservissä siviiliammatissa hankittu osaaminen ja taito vielä täydentää varusmiespalvelun aikana saatua osaamista. Ammattiarmeijassa on vuosia opettaa sotilaille taitoja, mutta siitä huolimatta osaaminen ei jää kovin korkeaksi, johtuen siitä, että sotilaiden lähtötaso on usein kovin surkea. Kuinka sitten yleinen asevelvollisuus tänään meillä toimii? Voisi sanoa, että kokonaisuutena erittäin hyvin. Palveluksessa olevat asevelvolliset ovat motivoituneita ja hyvin maanpuolustustahtoisia. Vain pieni joukko törmää varusmiespalveluksen aikana ongelmiin. Ehkä kokonaisuuden kannalta ongelma on nuorten kohtuullisen heikko fyysinen kunto, joka tulevaisuudessa voi heijastua myöskin kansanterveydellisinä ongelmina. Varusmiespalveluksessa tuo kunto nousee merkittävästi, mutta sen jälkeen se on sitten reserviläisen omalla vastuulla, kuinka kunnon ylläpito hoituu. Kriisiaikana puolustusvoimat kuitenkin tarvitsee hyvää kuntoisia sotilaita. Arvoisa yleisö, yleisen asevelvollisuuden toimivuutta osoittaa myöskin tämä tilaisuus. Te, pertunmaalaiset, olette halunneet Savon prikaatin soittokuntineen mukaan kesätapahtumaan. Me koemme sen arvostuksen osoituksena kaikille prikaatilaisille. Haluan tässä yhteydessä kiittää järjestäjiä meille tarjotusta mahdollisuudesta tulla tänne Pertunmaalle. Maanpuolustustahto Pertunmaalla on vahva, pitäkää siitä kiinni. Niin kuin tiedätte, puolustusministerin tekemän päätöksen mukaisesti Savon prikaati lakkautetaan vuoden 2006 lopussa. Julkisuudessa on esitetty arvioita joukko-osaston lakkauttamisen vaikutuksesta maanpuolustustahdon heikentämiseen Etelä-Savossa. Minä olen näihin epäilyksiin todennut, että tämän seudun maanpuolustushenki on niin vahva, ettei se yhden joukko-osaston lakkauttamiseen kaadu. Pitäkää täällä maanpuolustuksen lippu korkealla myös jatkossa. Prikaatin lakkauttamisesta huolimatta Mikkelissä säilyy varuskunta maavoimaesikunnan tulon myötä, vaikka varusmieskoulutus Karkialammella päättyykin. Ja niin kuin jo kuulimme tänään, Savon sotilassoittokunta jatkaa toimintaansa Mikkelissä ja jatketaan nyt myös soittokunnan tahtien mukaisesti. Kapellimestari, ole hyvä. Tämä seuraava kappale on kyllä sellainen, mikä nyt oikeastaan pitää joka kesä soittaa, ja tämä on monena vuonna varmasti soinut, ja tämä on tietenkin tällaiseen kesäiltaan, kauniiseen kesäiltaan sopiva Oskar Merikannon säveltämä kesäiltavalssi. Thank you.
Nimi nimittäin, mikä seuraavana on Sousan Ukkonen. Eiköhän me uskota, että kuivin pysytään, eli Sousan Ukkonen. Tervetuloa ensi viikon lauantaina 23.7. ei siis huomenna, vaan viikon päästä Mikkeliin ja sinne vanhan kasarmin tykkipuistoon kello 18. Silloin on 10 kertaa Miljazz tapahtuma ja sinne on vapaa pääsy. Siellä kuulee Savon sotilassoittokunnan big bandia ja muita esiintyjiä. Ja otetaan sitten Duke Ellingtonin karavaan seuraavana ja Pasuuna solistina on tässä Teemu Salmi. Thank you.
Joo, ja tämän seuraavan kappaleen säveltäjä on varmaan viettänyt Suomessa unottomia yöitä. Tämä on nimittäin Quincy Jonesin säveltämä The Midnight Sun Will Never Set, ja story kertoo, että 60-luvulla, kun hän oli bändinsä kanssa Suomessa, niin niitä unettomia yöitä tuli, kun juhannuksena aurinko vain paistoi ja paistoi. Mennään sitten suomalaisen jazz-musiikin säveltäjä. Oikeastaan sitä ei koskaan tuota Topi Kärkeä ajatella, että se oli oikeastaan se kaikki soinnutus ja muut oli niin lähellä tuota jazz-musiikkia, mutta tangoa tekijä vaikka vastaavaa. Topi Kärjen syntymästä tulee 90 vuotta tänä vuonna, otetaan Topin kunniaksi täällä Savossa vähän lentävää kalaa kukko. Thank you.
sopivasti tämä seuraava Song of the Sunday ja solistina olisi Suhosen Mikko. Tämän myötä haluan kiittää teitä hyvä yleisö tästä konsertista ja kun olitte täällä paikalla ja tämä viimeinen kappale on Soutossa Nova. Thank you.
Tempo ottaa videolle.